No niin, terve taas kaikille, niin kuin näette, se on kapatella jälleen, joo. Vitterikari jatkuu, niin kuin näette. Ihan nyt niin kuin videon muodossa. Muistakin, että tämä on video, ei live streami. Ja joo, tänään mulla on idea, mitä mä teen. No, laitapa vaikka kalja. Nyt täällä on niin kuin torstai-ilta. Se kuuluu ilta nyt olla. Mä tarvin illan ja yön tänne. Eli joo. Tänään tehdään semmonen temppu, että mä tulen kasinolle käymään. Pelataan aika hetki korttia myös, mutta pääpaino on kummituksessa. Ja peliä tuli silloin kummituksen aikoin myös toinen kummitus se kasinolle. Se kasino versus se taloraunio. Ja paska siinä, niin siinä yöllä kameran läpi näkee haamun. Tän on vissi ikinä videolla näyttänyt, että mä haluan näyttää sen videolla teille ja nähdä itekin sen livenä. Niin joo, mennään tänään sinne. Joo, noin. Sittenhän tähän pommi. Pommi ennen kuin lähdetään liikkeelle. Aletaanko satana teemokauppa tulleen tämä baari tänne. No, toimihan nytte. Hei. Mitä, miksi mä en toimi? Jaa, mikä lettele on tullu? No nytte. Hei, ehkä jo nyt toimii, okei. Vähän niinku lakiini on vaan. Aletaan teemon niinku pupi tulleen tässä. Tuho polttaja. Muutenkin talvilähäinen niin rakettiaan ammuttaa meni joka jaksossa. Jos vältä löytyy tarpeeksi. Aloittaa ihan kunnolla. Sitten lähettää ne kasinolle. En ole niinku varma mihin aikaan se aamu tulee. Onko se ihan yöllä vai hämärällä? No, mutta vissiin se on niinku hämärällä, koska se kamerilla läpi nää yöllä mitään. Joo, vielä laitetaan kunnolla. Nuo riittää kyllä. Mien rakettipaketti tänne hiasen, minä lähetään liikkeelle. On muuten likainen auto, huhhuh. Näkin näette, pitäis vielä pesulaa, mutta ei oo pesulaa tälle. Joo. Tämä talvimodi on kyllä tosi hieno. Vielä kerran mainin siitä. Ja joo, nytte. Nyt lähtee. Tämmönen rento jakso avaus pommi tähän. Jäähän tähän keskelle. Kohtavasti tulee se pää niinku pamaus. Nyt lähtee pääpamaus. Teemu tulla kaahtanut, nyt ne lähtee vasta. Joo, kunnon paukitta. Vielä ei syttynyt kauppa palaamaan. Voisi mitään tosi hyvä päivitys. Jos niinku Teemun kaupan voisi polttaa. Niin just vaikka niinku raketeilla voisi tytyttää teemokaupan palaamaan, sitten tulisi palon laitos. Vaikka just vaikka VPK olisi just semmonen. Tai niin hyvä. Vaikka jonkin tähän tulisi toinen niinku tommonen paikka, missä on paloauto. Tuolla hallissa vaikka yksi auto, paloauto, vaikka ambulanssi. Se olisi niinku VPK, koska se ei tämmöisellä kylällä niinku hirveesti palokunnilla mitään tee. Tai sit tulisi paloauto jostain kauempaa tuolta isolta teet olisi pilit päällä tänne. Ja niinku sammuttaisi teemon kaupan. Olis tosi hyvä, että tänne voisi tulipaloja tehdä. Voisiko leikkiä pyromaania tällä? Ei se kamera muuten. Missä se on? Minkä se tippui? Tuolla joo. Tuo pitää ottaa talteensa, saa hävitä mihinkään. Lähettääpä liikkeelle sitten. Ja viime jaksoan tuli se päivitysjakso, jos et ois tänään nyt kannattaa kahta. Tuli Summerkari, tuli ProPilkki 1 peli. Se pelijuttu tuli tietokoneelle, eli nyt tässä vaiheessa mun tietokonetta, niin mä voisin sitä pelata. Muuten olisin kyllä pelannut. Ihan varmasti, mutta tulevissa haasteissa, kun missä vastaan, niin yksi tavoite varmasti on tietokoneen hankkiminen ja sen pelin pelaaminen tiettyyn pisteeseen asti, eli näin. Hei, mankkahan mykkä täällä. Ei nyt en tiedä paljon kelloa, mutta se on yli 8, varmaan 9 kelloa nyt täällä, 9:30. Hei. Miksi radio ei toimi täällä? Jaa, mikäli et tullu. No nyt te toimii, no niin hyvää. Syypulkki on varsin ikävä elukka. Tiedättehän sellaset pikkuset, suorastaan mikroskooppiset öttiäiset. Joo joo, ja voita välliä. On kyllä hyvä keli, saattaa talvella ollut niinku vettä täällä. Ihan niinku perus Suomen talvi just.
vettä ja räntää tulee jatkuvasti. No niin, saavuttaa kasinolle jännittää jo. Nähdäänkö haamua vai ei? Nyt olisi tosi kiva nähdä se haamu, oikos mä haluan nähdä se. Niin kun sen tietenkin näkee vaan kameran läpi, sitä muuten ei voi nähdä. Se on semmonen haamu sittenhän, niin kun semmonen valkoinen taittaa olla. Joo. Mennään testaamaan heti alussa. Näkyykö heti? Onneksi lääketiede on nyt sen verran kehittynyt, että apteekista on voide syypunkkia vastaan. Niin tälleen sen näkee se haamu tässä. Niin kuin tälleen se voi nähdä, entä se kuva otto aikanaan, voiko sen nähdä vai? Vai silleen muuten, en ole varma siitä. Mutta millä sitä ei ole täällä kyllä. Tarvittaa niinku tänne vähän kuluttanut aikaa täällä. Niin mennään kasinolle tässä alussa. Pelataan korttia muutama erää. 13, aika heikko. Ei, yli meni heti. Niin, katsotaanpa, jos vaikka tänään voidettaisiin ottaa rahaa täällä. Niin kuin tässä takaperin noin viikko sitten mä voitin riimissä 5 tonnia kasinolta. Joo, pakko nostaa. Jaa. Saatana. Yli. Nyt on kyllä heikkoa korttia nytte. 11, nyt anna 10. Ei. Anna 8. Tuo riittää tuo 19 varmasti. Koska nyt tää vettää, kuvakorttia vettää noin yli, kiitos. Hyvä. Viistoista pakko nostaa. Yes. Tässä saattiin ventteli, blackjack, hieno, nyt alkaa nousu tästä. Toki ilmanen voitto tuosta. Ehkä, nyt ottaa 10. Joo, pakko nostaa, kun saa peli. Ja kyllä, jes. Hyvä, ollaan jo voitolla. Se on vähän paha. No ei oo, 18 on hyvä. Nyt tähän voittamaan tyytyväinen. Nostaa yli joo. Noi, kiitoksia. Näkyykö haava, mennä kahtomaan, löytyykö haamua. Täällä on vähän hämärää jo. Voi olla, että siellä yöllä näkyy, niin kun yöllä ottaa kuvan tälle, se näkyy salaamassa sitten. Tai koska nyt ei tällä yöllä näkyy yhtään mitään, joo. Vielä enää. Hyvä biisi. Mennään pelaamaan lisää korttia. Nyt tässä on niin kauan kun se haamu tullut, ja mä en sitä luovuta kyllä. No, 12 pakko nostaa. 19 pakko jäädä. Hyvää yötä. Hyvä biisi. Hyvää yötä. Ei ton paha, ei oo paha, se nostaa yli. Kyllä, jes. Ollaan melkein tonni voitolla. Ei huono, ei yhtään huono. Neljätoista. Ai. Jäähän tähän nyt jännittää vähän, että tuleeko. Saattaa nimittäin nyt ottaa joku kuvakortti, se voittaa. 12 yli, nosta kurko taakka. Ei. 15. Ei. Se vei nyt meitä yhden vuoden, harmi. No 10. 6 nyt tämä voitettiin. Hahaha. Nyt niinku tässä mulla monitkin edelleen päällä, eikä varmaan tiedä, että monit on aina päällä yleensä. Jollain asteella. 15 on nyt on riski. Kannatti.
Hei äijä, älä mene pöyvän alle. Se siitä. 500... Ei, mitä. Kohta mennään taas haamua kahtomaan, se on ihan varmasti tullut, ihan kohta tulleen. Tällä aikaa vähän määrtyä ja... Aha. Sellaista peliä. Pöyvältä sitten nostaa kunnon kortteja. Tämä käsi on hävitty meidänkin automaattisesti, kun on 10. No ei ollutkaan hyvä. Ollaan siitä, missä aloitettiin tuo balanssi, tuolla alkupalanssi. Joo, 17 pakko jättää. Ei. Meillä pitää katsomaan sitä, onko haamu tullut. Mikä tuolla muuten aijaa, kun tuo... Se on Turo tuolla muuten. Siistiä. Kamera on tuolla, noin. Katsottaa. Vielä ei näy. Ja pitäisi kyllä selvästi tälle, että vielä ei ole tullut. Pitää vielä pelata hetki tässä. Mutta niin kun laitetaan pelaaminen, laitetaan tähän nyt heittovamma täysille. Laitetaan meidän pelikumppani tonne... ...tana kuuhun asti. Pelaappa kuusta asti, katsotaanpa nytte. Mitä käy. Ei. Nyt ei voi hävitä, kun olla itsestään täällä. Näin vois luulla. Aha. Okei, 18 jäähän tuohon. Nyt ei mulle 5 voittoa putkeen. Aha. Aha. Nyt tässä muuten rahat mennään meiltä oikein sitten. 8. Nyt ei kyllä onks tämä korttipelilla menee kyllä hyvin menee. Jaa. Joo, viimeiset 3 pettiä. Nyt on pakko nousta. Muuten mä en oo rallia varten hankkimat osat on niinku rahat rallia varten, niin ne kuihtuu kasinolle. Ei. Ei hittoo. Nyt oikeesti, nyt on pakko saa hyvä kortti täältä. Kyllä, nyt on meidän voitto tämä. Ehkä, en oo kyllä yhtään varma. Jaas, millä tuurilla sä veät noita? En oikeesti ymmärrä yhtään tää peliä nytte. Mulla ei röökiä, että mä kuulin tänne ressiin, kun tämä on kylitty. Yli. Kyllä, jes. Tää 500 pelaa Talin ja koo ajaa. Eikö laitetteko? Mulla on noin paljon, laitetaan 600 noin. Jes, nyt näyttää nyt tosi hyvä, että laittaa 500. Tässä tuplataan 10 tonnia. Katsokeepä tää, kun rapa näyttää. Ja sitten ei. No mennäänpä haamua taas kahdella, pitäis olla hyvä aika nähdä se täällä. Tää on niin jo huuta, että voi olla, että haamu joskaan tulla kolostaan pois. Vielä ei näy, okei, aika jännä, että se vieläkään ei näy täällä. No sitten sitä odottava täällä. Evän se juomassa. Ei mulla nyt niinku mitään tässä mikä kirja onneksi on, ettei sillä... Sitä voi jonko yö olla tavallaan nahoittamassa, et ehtiä sitä haamua. Niin tähän se jotenkin tulee, tuolla kameralla sen näkee, niin mulla on sanottu. Joo, ei näy vieläkään. Ei sitä kameraa zoomattiin tuosta, okei noin. Joo, mennään vielä pelaamaan hetkeksi, kun ei muutakaan. Mä lauta. Nyt mä taas aliin. 6,5 nyt on kovat pelissä. Ahas.
Ei huono, nyt ottaa se, ottaa kurkon nyt tuolta. Eipä ottanut. Mä otti se sit seuraavaksi, okei, voitettiin. Hyvä 500. Näin. 700. Nyt on pakko voittaa, muuten hävitään kaikki rahat. Nyt täyttää hyvät, jes. Hyvä, hyvä, jes. Jei. Nostaa yli. Ja kyllä. Vai nostiko? Eikö joo kyllä, nosti ei mitään. Nyt hyvä sitten 700. Nyt on isot panokset täällä. Ei. Pakko nostaa. Tuohon jää 17, ei oo varaa niinku nostaa enää. No nyt on paha, nyt on paha. Ei. Nosta, nosta yli. Yes, kyllä. Tarvittaa 500 vuorostaan, koska käyvä haamu tässä katsomatta. Malttakee, ihan kohta mennään haamun luokse. Kyllä, näyttää hyvältä. Tonni yli meni, kiitoksia. Nyt on 3 000, ollaan siinä missä aloitettiin, nyt lyhymään täys. 800. 3 000, johas. Ui, nyt on mahis. Kyllä, jes. Ollaan voitolla. Nyt hyvä 50, hän lopetti, hävitään tämä tahalleen. Noin just. Nyt hyvä sitten taas aliin 900 markkaa. Hei, nyt on paikka varmaan haamun nähdä täällä. Opes kaikkiin kukkumaan tuolla. Mennään äkkiä. Missä meidän kamera täällä sitten on? Ei, mennään sitä täällä. Tulipa muuten noppista, onko tänne pimmeltä, mennään täällä yhtään mittaan. Kamera, jos et tässä se on. Tätä käki kukkuu. Autovalot on pakko laittaa päälle. Haamu saattaa kyllä lähteä karkuun nyt. No, kyytiin nyt. Aha. Tuossa, okei. Okay. Se on ihan niinku naama eessä. Tuossa, joo. No niin, ootteko valmiina? No siellä se on, siellä näettekö? Siellä se on, hyi hitto. Näettekö? Näettekö sen, siellä se mennee. Hyi hitto. Näette, ette voi erehtyä, siellä on haamu. Kyllä, se täällä kiertää ympyrää. Niin harmiko sitä, ei näin tarkemmin, kun tulee vilaukselta vaan näkee. Yli, yllä, tule päälle. Okei. Okay. Joo, sinne näette haamassa, tätä kierrittää ympyrää yöllä. Vaan niinku monen semmonen juttu, tätä niinku moni summekani pelaa tai homma ei tiiä. Vaan niinku se on verran spesiaali homma. Siinä oli se haamu, mitä oltiin hakemaan, se löytyi, jes. Täydellistä. Nyt lähettään takaisin kylälle. Me jäätiin kasinolta. Tappi oli noin 500, mutta se nyt ei haittaa. Oli vörtti silti. Oli vörtti haamun takia. Ne kun saatais auto päälle, olisahan kivaa. Noin tuolta. On kyllä hyvä biisi tämä. Ihan oikeesti tämä jumputus. Hyvää yötä. Dun. On niin menoksi. Niin saatavasti menoksi vaan kylälle. Mutta joo, ei mulla niinku tänään silleen muuta ollu. Tuo haamu tuli mieleen tämmöstä näyttelykinä videolla. Mä oon ite nähä sen, niin nyt se on näytetty. Mä nähnyt sen, se on totta. Se ei oo niinku legenda. Eli nähdään ensi kerran. Kiitoksia kaikille tästä videosta.
pysyykin ihan niin, jolla kahtokin liveriä, me olkeen hiltisti. Vapaa kiittää, kuittaa, se on morjens! Ai että kun on hyvä. Rattoo! Paskas housusta vaikka, leipä joron kautta. Adoksissa liikaa!